Terve! Mä oon Lopposen Jussi Kuntomusta. Ajattelin kertoa tänään vähän hyvinvoinnista ja työhyvinvoinnista eritoten. Me ollaan Kuntomossa tehty yli 2 vuosikymmentä työhyvinvointiprojekteja tämän alueen yritysten eteen. Meillä on siitä pitkä kokemus ja laaja osaaminen. Kuntomossa toimii 5 personal trainer-valmentajaa, 3 fyssaria ja 14 hierojaa. Ja sitten tietenkin vielä minä. Mun huippu-urheilutausta, meidän valmentajien ja mun henkilökunnan osaaminen yhdistettynä takaa sen, että me pystytään tekemään yrityksellä kuin yritykselle tosi laadukasta työhyvinvointia ja menestyksekkäitä projekteja. Suomessa poissaolot, sairauspoissaolot ja poissa oleva työntekijä maksaa 24 miljardia vuodessa. Tutkimusten mukaan hyvinvoiva työntekijä tuottaa yritykselle enemmän voittoa. Otappa yhteyttä, niin mietitään, miten me voitaisiin auttaa teidän firmaa justiinsa työhyvinvoinnissa ja muutenkin näiden projektien eteenpäin viemisessä.